täällä on poikkeekö se heittämään toinen osaa toist kiekot? Antaa tulla, Aapo! Vittu kun flippaa! Tulee päin! Anna palaa, kipee! Toiselle puolelle! Tää oli tässä! No niin, moro, meillä on tällä poikin kanssa heittää. Oli Aapo heittää eka! Anna tulla! Päin! Hyvä ole! Sitten kipeä savolainen! Päin! No niin, se oli tämmönen video. Moi! Me ollaan täällä kuvaamassa kolmat osaa poikien kanssa. Heittäkää vaan! Se oli vähän huono heitto. Se oli vähän huono. Se oli huono heitto. Ai vähän. Tule vaan. Astro tulee! Astron heitän! Joo joo! Veno, mä kuvaan tätä! Aatu, näkyykö? Se oli huono poikin. Nää pojat ei tiedä, mutta mä näytän tälle, että editoi toi Aatu. Se on mun editoija. Sitten mä lähetän tän sille. Kato mitä saikaa. Tää tärisi aika paljon, kun mä just aloitin, niin ei voi mitään. Mutta Roni Baksi sopetti mun tuba. Just näin! Astro tulee! Huviks? Sitten poika juoksi. Etkä mee. Et pääs. Mä kuva. Ota poika juoksi. Hei, tähän Atu korri! Tai maali, mikä se nyt ikinä onkaan. Tolppa. Meillä on täällä Jade Diamond Astronaut Magician D-Linina
Ja sit meillä on täällä... Mikä meillä oli? Meillä oli Jade, TD, Astro, Diamond, Magician. Onks siinä kaikki? On, ja mulla oli alussa tota, ei oo tota Astro vai toi... Svaani. No, tää oli tässä. Me tehdään vielä yksi osa. No niin, täällä on poikkeekassa heittämään toinen osa toiset kiekot. Antaa tulla, Aapo. Vittu kun flippaa, tulee päin! Anna palaa, kipee! Toiselle puolelle. Tää oli tässä! No niin, moro, meillä on tällä poikin kanssa heittää. Tota... Oli Aapo heittää eka! Anna tulla! Päin! Hyvä ole! Sitten kipeä savolainen! Päin! No niin, se oli tämmönen video. Moi!